Vara täällä taas, tervetuloa uuden videon pariin. Täällä ollaan Turussa tällä kertaa. Nyt kun ei päässyt mihinkään ulkomaille oikein lähtee tänä kesänä, niin tultiin viettää kesälomaa Turkuun. Turku on oikeasti yksi on parhaista kesäkaupungeista, joten katsotaan mitä Turulla on meille annettavana. Let's go! Siellä näkyy Kympin torni jo. Kohta päästään hyppää ja ei missään maailmassa näy hyvät maisemat kuin täällä. Tuttuja! Samppalinna! Samppalinnan maailmalla, paljon nuoria hyppymässä, kaikki tekee kartsoja. Se lämmittää sydäntä. Kohta varmaan päästä jatkaa matkaat kerkeä vielä muihinkin hyppypaikoihin tänään. Ainakin semmonen liaanipaikka, semmonen metsän keskellä, niin sinne oltais vielä tänään menossa. Oli kiva tavata. Eikä näin. Tietenkin. Se on moro. Noi. Yes. You play the angles, and I'm seeing through your motives. Put the weight down on my shoulder, found a way to hold it. I can't keep my focus, better keep composure. Hot when I've been coping with. Kiitos Samppalinna, oli todella hyvät sessarit, paljon hyvää porukkaa oikeesti. Oli kyllä paljon porukkaa. Turku, pitäkää tää homma aitona niinku te ootte tehnyt. Muihin kaupunkeihin samanlaista meininkiä oikeesti maailmalla matkaa. Oli aika tiukat uimavallat. Joo, uimavallat oli ihan sairaan tiukkaa. Siis. Tampere on paljon rennommat. Hyvin mahtuu. Samppalinnasta ei vielä saatu hypyis tarpeeksi, joten nyt ollaan matkalla todella legendaariseen liaanipaikkaan. Se on sellainen ihan hullu hieno keskellä metsää, semmonen lampiva joki, mä en tiedä mikä. Ja se ei tunne edes, että se on Suomella, tuntuu kuin ulkomailla, vaan kerran siellä mestassa käynyt, joten ootan innolla. Siis tää on oikeesti parasta, kun on tällainen mesta, mihin pitää vähän niinku etsiä, että löytää sen, niin sit siinä on oikeesti tunnetta, kun pääsee perille vihdoin. Mulla ei niinku oikeesti mitään muistikuvaa, missä se mesta on. Mut jossain täällä mettän keskellä, joten toivotaan, että löydetään. Täällä ollaan. Tää on yllättävän kuumottavaa. Meillä on pitkän aikaa vetänyt liaanilla. Tässä on tällainen ihan hyppypaikka. Ihan mukava. Pääsee hyppähän normaalistikin vähän. Chillimestä, ai että. No niin, onks Nella valmis vetää liaanilla? Todella, se on valmis. Ei voi oikeesti muut sanoa kuin, että ihan kuin ulkomailla olisi. Tuntuu niinku ihan siltä. Ei tällaista mestaa vaan voi olla Suomessa. Kattokaa nyt. Ihan rehellisesti yksi Suomen hienoimpia mestoja. Niitä tällaisia hyppypaikkoja tai uimapaikkoja. Mut ärsyttää ihan sairaasti mun hattu. Marimekon katsun tekemä hattu. Se hukku tonne tuota lampeen. Harmittaa ihan sairaasti. Mut tunnettiin jo siitä hatusta. Mut ei voi mitään. On housut tippu. Tultiin kattoo vielä Turun viimeinen hyppyspotti. Tää on ihan hullun iso tää louhos. Ihme, että mä en ole ikinä käynyt täällä. Mä en ole oikeastaan tiennytkään tällaisesta kauhean kauan. Ja toivottavasti löytyy hyviä spotteja. Wow, tähän on sinistä. Tai turkoosia. Tää ei siis oo Uhlu.
Vai onks tää Uhlu? Ei, ei oo Uhlu. Tää on ihan tällainen low-key mesta. Ei kerrota Jonneille, ettei niitä sotkee paikkoja. Ärsyttää oikeesti, kun on joku hieno spotti. Sit kun jengi tietää, missä on, yhtäkkiä se on täynnä tai roskia ja kaikkea tällaista. Älkää tehkö niin. No niin, ja nyt kun on uusi uimahyppypaikka, vaikka mä tiedän, että mun tuttu on hypännyt täältä, mä en tiedä tarkalleen mistään, niin mä käyn nyt itse tsekkaan ton pohja. Kartsoissa ei mene kauhean syvälle, mutta kyllä se vaatii silti joku 2-3 metriä ihan varmuuden vuoksi, niin mä käyn vähän testaa, että kuin syvää taso on, vaikka näyttääkin syvältä. Muistakaa tehdä aina samoin, kun ootte hyppii jossain paikassa, vaikka kaverit olisi hyppinyt aiemmin. Kyllä siinä oli ainakin kartsana tarpeeksi syvää, joten lähdetään vetää. Oho. Muistakaa olla varovaisia, kun te olette kiipeämässä näillä louhoksilla oikeesti. Kattokaa eka. Tota kunnolla, ennen kuin otatte mistään kiinni tai laitatte painoa, niin minkään varaa. Tää lähti heti joku kiviin. Joo, eikä ne kestä. Nyt on kyllä tämän päivän hypyt tehty, 3 spottia takana. Tää oli kyllä oikeesti rehellisesti yksi parhaita louhoksia, missä mä oon ikin Suomessa ollut. Täällä ei ollut mitään kauhean korkeita, mutta muuten tää oli tosi rauhallinen ja siisti. Nyt ihan sairaan hullu nälkä. Yllättävää. Ollaan oltu niinku 3 spotissa. Mitä me ollaan syöty tänään, kun aamupalatyyliin vaan. Muista. Ja ennestiä. Joten eikä lähdetä nyt syömään. Tätä on odotettu kauan. Monta tuntia. Tässä on nyt niinku Turun maisemat parhaimmillaan. Näytä niin. Wow. Wow. Irtsori. Siis päivää, kruunaa, irtokarkit, vähintään kilo lähtee. Kilo? Ei lähe. Lähtee, mut missä se kauhaa? Kauhaa? Eihän voi ilman kauhaa näitä ottaa. Kiitos paljon, kun katsoit videon tänne asti. Tää video alkaa olla loppuillaan. Muista, tykkää videosta ja 10 000 tilaa on tullut täyteen. Oh my god, tää on oikeesti mulle ihan sairaisuutta. Joten kiitos teille kaikille, jos et ole vielä tilannut, niin muista tilaa. Ja ei tässä mitään, mä oon varmaan syömä näitä karkkeja nyt, joten nähdään ensi videossa. So, moro! Tähän asennetta nyt. Let's go! Onks se Leija? Ja tosiaan tultiin hakee sakkolappua tästä, kun poliisi oli tässä kameroiden kanssa. Ja sit ruvettiinkin ottaa tässä TikTok kanssa. Ollaan siis Laitilassa tosiaan. Nice.